Je ne veux que toi, je ne veux rien changer. Savate on äärimmäisen kovaa kamppailuurheilua, mutta siitä on olemassa myös katutappeluun soveltuva versio, jonka nimi on Savate Defense. Savate syntyi alun perin itsepuolustuslajina ranskalaisten merimiesten keskuudessa. Nykyisin tämä savaten muoto tunnetaan nimellä Savate Defense. Always hit with this part, not this one, because you will see that if you hit here on the head, you broke your hand. Itsepuolustussavaten tekniikat perustuvat suurimmalta osin lähikamppailuun. Lyönnit ja potkut ovat nopeita, yllättäviä ja liikeradaltaan pieniä. And in the street, it will be, and you will be at this distance. Yeah. All the time. Savate Defensein lyönnit tehdään joko kämmenillä tai nyrkin sivuilla. Vastustajan lyönnit torjutaan joko kyynärvarrella tai mieluiten kyynärpäällä. Just shoot it around your head. Näin puolustus toimii hyökkäyksenä ja voi rikkoa vastustajan rystyset. Yeah, I can feel it. Okay. You will take here, here, it's down. Okay. You're too wide. You know, this is good for sport boxing. You know, you have to move like this. Yeah. But in the street, you will have been kicking in the ground. Okay. So you have to be just very close like this. Savate Defensein potkut muistuttavat urheilusavaten potkuja, ja ne perustuvat kenkien käyttöön aseina. Korkeita potkuja ei käytetä, koska vastustaja voisi tarttua kiinni jalkaan. In the street, the main attack is this one, like. Yleisintä potkuhyökkäystä vastaan voi suojautua 3 tavalla. Ensimmäinen on muistakin lajeista tuttu perusblokki. Toinen vaihtoehto on oman jalan taivuttaminen vastustajan potkun mukana. And then you can do it like this. Kolmas vaihtoehto on polven käyttö, joka satuttaa myös vastustajaa. Good. Very good. Baspartua käytetään, jos joku käy päällesi yllättäen. Tämä yleisblokki auttaa torjumaan useimmat kadulla tapahtuvat hyökkäykset, jonka jälkeen isket takaisin. Blokissa nostetaan etujalka sulkemaan keskilinjaa ja suojaamaan haaraväliä. Itsepuolustussavate käyttää samoja hyökkäyksiä ja torjuntoja riippumatta siitä, missä tilanteessa olet. Esimerkiksi maassa käytettävät potkutekniikat ovat samoja kuin seistessä. Ideana on se, että ihmisen on helpompi muistaa ja hyödyntää tekniikoita, jos niitä ei ole liian paljon. If you make too complicated technique, it won't work in the street because you're too stressed. Good. Itsepuolustussavatessa käydään läpi myös puolustautumista erilaisissa ympäristöissä. Kadulla saatat olla esimerkiksi seinää vasten. No, it's okay. Tärkeää on myös harjoitella treenisalin ulkopuolella vieraassa ympäristössä. Just try to defend yourself. When he's a little bit out, run away. Yeah. Vaikka voittaisit ensimmäisen vastustajasi, hänen kaverinsa saattavat ilmaantua paikalle. Sinut voidaan myös vangita, tuomita oikeudessa ja joudut maksamaan korvauksia hyökkääjälle. So, we hit, we go. Good one. This is so much fun. Hey. Eli tämä on itsepuolustusta katutilanteita varten. Pidetään paketti kasassa, liikkeet on hyvin pieniä, ne on tarkkoja, lyödään arkaan paikkaan ja lähdetään himaan.